Yhteisvastuukeräys etsii joka vuosi semmoisen hiljaisen hädän kohteen. Ja tänä vuonna se on tosiaan vanhukset, jotka on syrjäytymisvaarassa tai jo syrjäytyneet. Ja vanhusten yksinäisyyshän ei ole mikään uusi asia, mutta se on semmoinen syvenevä, ehkä paheneva ongelma tällä hetkellä meidän yhteiskunnassa. Ja jos ajatellaan, että ihminen jää työelämästä pois, niin sinne jää aika paljon niitä ihmissuhteita. Matkan varrella voi puoliso kuolla, ystävät jää, kaikilla ei ole omia lapsia ja sitten ollaankin yksin. Ja jos ajatellaan, että ihmisen ainoa kontakti päivän aikana voi olla vaikka kaupan kassa tai terveydenhuollon henkilöstö tai taksikuski, niin se on aika vähän. Toki ne on tärkeitä kontakteja, mutta se ei oikein riitä. Et jokaisella meistä tarvitsisi olla sellainen ihminen, joka on kiinnostunut meistä ja meidän kuulumisista. Ehkä Suomessa on käynyt niin, että semmoinen poikkeamiskulttuuri on lakannut, eli me ei uskalleta tuosta vaan poiketa naapurin kuulumisia kuulemassa. Jossain paikoissa ei tervehditä naapureita, ei edes tiedetä, että ketä kerrostalossa naapurissa asuu. Ei uskalleta puuttua toisen elämään, kun kunnioitetaan liiaksi sitä yksityisyyttä. Ehkä semmoinen muutos niin ei olekaan niin hyvä asia. Siinä jää moni hyvä työ tekemättä, kun ei autetakaan enää sitä naapuria niin kuin ennen. Niin, jos ihminen jää niin yksin, että häntä ei kukaan näe, hänestä ei kukaan kuule mitään, kukaan ei ole kiinnostunut kuulemaan hänen kuulumisiaan, kukaan ei kaipaa eikä kukaan rakasta, niin silloin voi lähteä helposti etsiin lohdutusta esimerkiksi lääkkeen väärinkäytöstä tai alkoholista. Ja joskus se tuska käy niin ylitse pääsemättömäksi sen yksinäisyyden ja elämän tarkoituksettomuuden edessä, että lähdetään oman käden kautta pois. Ja jos näin käy, niin silloin jokainen meistä on jättänyt jotain tosi arvokasta tekemättä. Ja meillä on vaikka kuinka monenlaista yhteisvastuukeräys. Ja tapahtumat sopii kaikille. 3. päivä helmikuuta, kun keräys alkaa, niin meillä on heti lapsiperheille suunnattuja mukkelismakkelistapahtumia. Eli tule perheesi kanssa ja pidä hauskaa, niin voit auttaa yhteisvastuukeräystä. Helmikuussa alkaa myös Nokian taiteilijoiden lahjoittamien taulujen näyttely Kulmakivessä. Voit taiteen keinoin tehdä hyvää. Sitten meillä alkaa lipaskeräykset melko pian. Siinä helmikuun alussa ja sitten vielä maaliskuun alussa on lipaskeräysviikonloput. Eli liivi päällä ja lipas kourassa kauppojen aulaan keräämään tulosta. Ja jokainen nokialainen voisikin osallistua lipaskeräykseen lahjoittamalla sitten vaikka oman paheensa verran sinne lippaan. Eli jos tupakoit, niin tupakka-aski tai jos tapaat ostaa lehtiä, niin se lehden hinta. Eikä ne karkkipussitkaan, niidenkään hinnat turhia ole sujauttaa sinne lippaaseen. Sitten Kulmakivessä tulee olemaan iso päivä, se yksi päivä, ja sen kaikki tuotto käytetään yhteisvastuukeräyksen hyväksi. Eli jos olet jauhopeukalo, niin leivo makeita leivonnaisia, mutta jos et omaa tätä jauhopeukaloa, niin tulet tekemään hyviä ostoksia. Ja voit myös lahjoittaa sitten näihin leipomismateriaaleihin. Naistenpäivänä on luvassa konserttia ja runoryhmä tulee esiintymään, eli monenlaista toimintaa on mukana. Ja jos haluat johonkin osallistua, niin ota ihmeessä yhteyttä. Mun yksi vapaaehtoiseni kertoi sellaisesta pienestä kohtaamisesta. Hän on yleensä sellainen ihminen, ettei jää jutuille ihan vieraiden ihmisten kanssa, mutta hän näki sen vanhemman rouvashenkilön istuvan penkillä ja jotenkin tuli sellainen olo, että nyt mä pysähdynkin tähän. Hän kävi juttelemaan, tervehti tietysti ensin ja kävi juttelemaan
varmaan säästä, mikä on helppo aihe meille suomalaisille. Ja sitten sen keskustelun lopuksi tämä vanhempi rouvashenkilö kiitti. Kiitos, kun jäit juttelemaan mun kanssa, että kukaan ei olekaan puhunut mun kanssa pitkään aikaan. Ei tänä päivänä ollenkaan, ja silloin oltiin jo iltapäivässä. Eli aika pienellä voi vaikuttaa ja muuttaa toisen päivän kulun. No mitä Sanni tuumaa? Tänä keräysvuonna on nämä vanhukset ja syrjäytymisvaarassa olevat vanhukset keräyskohteena. Onko se oikea kohde? No kyllä, mielestäni. Onko koskaan sulla ollut semmoinen tunne, että itsellä on vaara syrjäytyä? No ei oikeastaan ole vielä tähän saakka, kun minä olen päässyt liikkeelle. Nyt kun on ollut jalka esteenä, niin kyllä joskus näin ollen ajateltuna. Minähän olen jonossani polvileikkaukseen. Ei ole kerhoonkaan lähtö ollut aina ihan niin helppoa. Ei ole ollutkaan. Sinä olet aina tarjonnut kyytiä monesti. Niin, ja viimeksi pääsit kelkalla itse. No, kun oli semmoinen kelkkakeli, niin minä sanoin, että kun tarvitsisi ulkoilla ja liikkuakin, niin että se tekisi syvää ihan kelkkailla. Joo. Ja niin kuin kävinkin. Niin. No tunnetko sä ketään semmoista vanhempaa ihmistä, joka sun mielestä on syrjäytynyt? No, tuossa asuu semmoinen pariskunta. Mies on vallan rullatuolipotilas, ettei hän, ja sitten vielä dialyysissä käytetään 3 kertaa viikossa, ja rouva on kans vanha, se on minua vuotta nuorempi, niin. Että pian 80 lähentelee. Niille ei kyllä ole sanoa, että kun he muutti tänne muutama vuosi sitten ja tavattiin tuossa, hän lähetti linja-autoon tuttavan tyttärensä ja minä taas pohjoisen tuttavani lähetin, että linja-autolla pysäkillä tavattiin. Minä sitten aloin jutella, että kun hän on niin vieraan näköinen, että onko hän tänne muuttanut, että tämän asukkaita, niin sanoi, että hän on muuttanut muutama kuukausi sitten, että tänne, niin sanoi, että ei hän ole ketään tuttavia, niin minä sanoin, että kyllä meille voi tulla käymään. Niin hän sanoi, että hän tuleekin mukaan. Ihana, sitten. Niin. Teillä alkoi heti sitten. Hän, niin. Ja hän tuli käymään ja sitten on pidetty yhteyttä, mutta kun hän on tullut niin paljon huonoksi, kun hän jalat on huonot ja että on tullut huonoksi. Lähteminen on vaikeaa. Niin, lähteminen on vaikeaa. Että ei ole nyt tämän vuoden puolella käynyt nyt ollenkaan. Että kyllähän ennen joulua vielä kävi, kun hän on semmoinen kelkka, jolla hän kulkee. Niin. Mutta olit rohkea, kun otit vähän niin kuin puheeksi. Minä lähetin vierastani pohjoiseen ja hän kyllä oli tyttärensä saattamassa, mutta kun oli semmoinen vieras ihminen, niin minä ajattelin, ja vanhempi ihminen, että uskaltaa jotain, niin. Alkaa jutella. Totta, se oli kivasti tehty, oikein kiva juttu. No miten ajattelet, että me voitaisiin niin kuin yhteiskunnassa eri tahot paremmin hoitaa vanhusten asioita ja kohdella vanhuksia? Mitä voitaisiin tehdä, ettei kukaan syrjäytyisi? Niin, siinäpä sitä ollaankin. Onko semmoisia vapaita ihmisiä enää, jotka vapaasti lähtisi käymään niin kuin vieraan ihmisen, että tutustua, että se olisi hyvä, että jos olisi semmoisia vapaita, jotka kun tiedostettaisiin, että jotka on niin paljon yksinäisiä, että ei niillä ole tuttavia. Niin, lähimmäispalvelijathan on sellaisia, jotka käy vapaaehtoisesti. Niin, oikein aarteenkappaleita. Joo, kyllähän minäkin olin aikoinaan. Anni on ollut niin. Kanssa. Kyllä. Se on ollut hyvää työtä. Joo. Niin, kyllä. Kyllä se ihan, joka vartoo yksin kotona, niin se on onnellinen kyllä, kun joku käy. Kyllä. Käy tai soittaa niin, tai laittaa postikortin. Niin. Tai, kyllä.
Yli 300 000 suomalaisvanhusta kokee itsensä yksinäiseksi. Syrjäytyneiden vanhusten todellista määrää ei tiedä kukaan. Moni jää vangiksi omaan kotiinsa, kun liikuntakyky heikkenee ja ulos ei pääse omin voimin. Joka toinen päivä yksi yli 65-vuotias suomalainen päättää elämänsä oman käden kautta. Ryhdy enkeliksi ja auta yksinäistä vanhusta. Lahjoita tai tule keräjäksi. Saat lisätietoja ja voit tehdä lahjoituksen heti osoitteessa nokianseurakunta.fi.